Tervetuloa tutustumaan Oma Annos mobiilisovellukseen, Pharmakin annosjakelun käyttäjille sekä heidän läheisilleen tarkoitettuun turvallista lääkehoitoa tukevaan sovellukseen. Oma Annos mobiili on helppo lääkemuistuttaja, joka kulkee aina mukanasi. Sovellus tekee oman tai läheisesi lääkityksen seuraamisesta vaivatonta ja auttaa varmistamaan, että lääkehoito toteutuu suunnitellusti. Saat sovelluksen kaikki ominaisuudet käyttöösi automaattisesti uusiutuvalla kuukausi- tai vuositilauksella. Avaa navigaatiosta ensin asetukset. Voit kokeilla sovellusta ilmaiseksi 14 vuorokauden ajan, jonka jälkeen tilaus jatkuu maksullisena. Tilauksen ostaminen ja hallinta tapahtuvat kätevästi puhelimeesi liitetyllä käyttäjätilillä ja maksutavalla. Sovellukseen ei tarvitse kirjautua sisään eikä se kerää sinusta henkilötietoja. Voit siis käyttää sovellusta turvallisin mielin. Valitse listasta haluamasi tilaus. Tilaa napista pääset sovelluskaupan puolelle valitsemaan maksutapasi ja vahvistamaan tilauksen. Tilaamisen jälkeen sovelluksen kaikki ominaisuudet ovat käytössäsi välittömästi. Jos haluat vaihtaa maksutapasi tai peruuttaa tilauksen, klikkaa asetuksista Hallinnoi tilaustasi -painiketta. Pääset tätä kautta sovelluskaupan puolelle hallitsemaan tilaustasi. Lisää muistutukset annosjakelujaksostasi käyttäen QR-koodin lukijaa. Aseta annospussirulla tai annostuskortti pöydälle ja kohdista lukija QR-koodiin. Pidä lukija vakaana noin 1 sekunnin ajan. Kun luku on onnistunut, sovellus lisää automaattisesti muistutukset valmisteiden ottoajankohdista. Jos skannaat annosjakelujakson, joka menee päällekkäin aiemmin skannaamasi jakson kanssa, voit valita, haluatko säilyttää aiemmat muistutukset vai poistaa ne. Tarkista ennen muistutusten lisäämistä, tuleeko sinun poikkeuksellisesti ottaa lääkkeitä 2 eri pussirullasta vai oletko saanut uuden rullan, joka korvaa aiemmin saamasi rullan. Kun muistutuksia on lisätty, löydät ne Minun lääkkeeni kalenterista. Klikkaa sinisellä pallolla merkittyä päivää, jolloin pääset päivänäkymään. Tästä näkymästä löydät kaikki päivän aikana annosteltavat valmisteet ja niiden ottoajankohdat. Klikkaamalla infopalloa valmisteen kohdalta pääset valmisteen tarkempiin tietoihin. Täällä voit esimerkiksi selata valmisteen kuvia tai lukea lääkeoppaan tekstin. Lääkkeenottohetkellä saat puhelimeesi ilmoituksen, joka muistuttaa lääkkeiden ottamisesta. Klikkaamalla ilmoitusta pääset päivänäkymään tarkistamaan tarkat tiedot lääkityksestäsi. Irrota nyt annospussirullastasi oikean kellonajan pussi ja ota sen sisältämät valmisteet. Materiaalit-osiosta löydät hyödyllistä tietoa annosjakeluun liittyen. Tutustu täältä Pharmakin tuottamiin oppaisiin dokumentteina sekä sovelluksesta katseltavina videoina. Jäikö jokin asia vielä mietityttämään? Lue lisää ohjeita sovelluksen käyttöön usein kysytyt kysymykset -osiosta. Pääset tutustumaan täältä myös tarkemmin Pharmakin tarjoamaan Oma Annos-palveluun. Kiitos kun valitsit Oma Annos mobiilin. Lääkehoitosi turvallinen toteutuminen on meille tärkeää. Jos sinulle jäi vielä kysyttävää, olethan meihin yhteydessä. Autamme sinua mielellämme kaikissa Oma Annos-sovellukseen ja annosjakeluun liittyvissä kysymyksissä.